Remo täällä ja olemme tulleet selvittämään, että millainen on Slovakian paras mahdollinen maajoukkue NHL 18 hutissa, jossa rakentaa kokonaisuuksien pohjalta hyökkäjät, puolustajat ja maalivahdit pelipaikoittain. Tämä on siis osa jakso 3 mun maajoukkuesarjasta NHL 18 osalta, jossa välttämättä en katso niitä kaikista parhaimpia maajoukkueita, koska nyt on aika kalliita mun mittareilla, joten mä voin keskittyä näihin vähän heikompiin, ja niistä saa enemmän mielenkiintoa myös näihin komppimatseihin. Käydäänpä siis katsomassa, että millainen joukkue Slovakiasta saatiin kasattua. Ja mä koitan olla näiden nimien kanssa nyt eksakti, koska nehän oikeesti vähän lausutaan eri tavalla kuin miten ne kirjoitetaan. Yritetään nyt samalla tyyliä kuin jossain vanhoissa viikon joukkueen videoissa, eli Tomáš Tatar, Marián Hossa, Richard Pánik, Marián Gáborík, Marko Dano, Tomáš Jurčo, Radoslav Tibor, Mario Blišňák, Petr Čehlárik, Branko Radivojevič, Ján Sikora, Marek Rivík, Andrej Sekera, Zdeno Chára, Karol Sloboda, Martin Marinčin, Josef Kováčik, Tomáš Maleč ja maalivahteina Jaroslav Halák ja Peter Budaj. Molemmat maalivahdit NHL:sta 81-80 hyökkäistä, huonoimmat on 76 ja pakeista huonoimmat niin ikään 76. Elikkä taso vähän heikompi siltä osin kuin mitä Sveitsin joukkueella, koska siellä oli 77 heikoimpia pelaajia, joten Slovakian maajoukkue on ryvettynyt näin hiljalleen Sveitsiä huonommaksi näin vuosien saatossa. Jos katsottaisiin vielä 10 vuotta takaperin, niin Slovakialla olisi varmaankin niin kuin Suomen kanssa ihan samantasoisen maajoukkue esimerkiksi, jos otetaan ne kaikista parhaimmat pelaajat käyttöön. Jos vaikka katsotaan jotain vanhaa maajoukkue-teambilia, minkä mä oon tehnyt jossain vanhassa NRissä, niin siis ne on ihan stacked, noi Slovakia varsinkin hyökkäyskalusto. Mutta eipä enää. Tämänkin parhaimman maajoukkueen keski-ikä on se 30 yli. Esimerkiksi Sveitsillä se oli 27, niin kuin kuten huomaa, niin vanhat sukupolvet nyt on väistynyt. Täällä vielä löytyy Gáborík, Hossa ja Chára. Ja sitten näitä tyyppejä, mistä te et ole varmaan ikinä kuullut, jotka on myöskin tosi vanhoja. Ja aika lailla kaikki tästä joukkueesta on jo saavuttanut lopullisen potentiaalinsa, paitsi Čehlárik ja Dano. Katsotaan noita pelaajia vähän tarkemmin tässä. Mutta näin mun mielestäni tää oli varmaan tylsin maajoukkue teambuildi, minkä mä saisin aikaa. Jotenkin Slovakia on vaan jotenkin niin HMV-maajoukkue. Mutta mä tein tän nyt sitten kuitenkin. Katsotaan näitä synergioita, niin täältä löytyy F-ssä 5-4. Se on hyvä, kato, Tyborilla on 2 F-ssä siellä, mutta vaikka sillä nyt ei ole mitään merkitystä sinänsä, se on ainoa synergia tässä joukkueessa. Joukkuesynergiat jäi niinku ihan minimilukemiin tässä, elikkä ei siltä osalta juuri boostia. Se on HMV sen takia, että täällä on suuri osa semmosia pelaajia, mitä te ette ole ikinä kuullutkaan, koska ne ei edes niinku pääosin kuulu Slovakian maajoukkueen rinkiin. Joko siitä syystä, että nämä kokonaisuudet on aivan pielessä, että niiden ei pitäisi olla näin hyviä, kuten esimerkiksi Ján Sikoran tässä tapauksessa, mikä siis keikku viime kaudella esimerkiksi Tsekin kakkossarjatason välillä. Tai sitten ihan vaan semmoisia, jotka ei vaan pelaa Slovakian maajoukkueen ringissä vakituisesti, vaikka voisivat. Tämä koskee jotain jo aika vanhoiksi tulleita pelaajia täältä, niin kuin Karol Sloboda, Kováčik ja Malek. Ja joukkueen kärkipelaajat, ei nekään nyt tänä vuonna ole enää mitenkään hyviä. Paras pelaaja 8-4 kokonaisuus, Tomáš Tatar. Vielä muutamia vuosia sitten Slovakialla oli esimerkiksi NHL 14 niin kuin 3 huippuyksilöä, kun Hossa, Gáborík ja Chára oli kaikki vielä 90 plus kokonaisuuspelaaja, mutta niistäkin tuli kaikista vanhoja. Ja Hossa käytännössä on lopettanut uransa ja sillä on se sopimus siellä, mutta nyt näyttää kyllä aika pahalta jatkon kannalta. Gáborík on aivan rikki. Chára se vielä 40-vuotiaana jotain siellä tekee. On tekevinä, mutta mitäs nämä muut sitten? Jurčo, no, passitettiin kauden alusta heti AHL. Blišňák on ihan vakioa ja maajoukkueessa, mutta ei todellakaan mikään pistelinko, että mietin, että onko tääkin vähän liian hyvä. Tiborista ettei varmaan kukaan kuullutkaan koskaan. Sitten Sikora ei vaan niinku oikeesti kuuluisi tähän joukkueeseen, mutta se nyt on täällä
pisti sen tänne huvikseen. Rivikon AHL ja HMV. Ja Radivojevic taas niin vanha, että oli jo siinä Slovakian 2002 maailmanmestaruusringissä. Ikää 36, paras NHL-kausi pisteiden muodossa 2003. Ja sit jos katsotaan, että mikä tämän joukkueen 13 hyökkääjä olisi ollut, niin se on täältä CHL-slovakialaisesta joukkueesta, siis paras pelaaja Michal Hanzus, joka olisi myös ollut 76. Mutta mä nyt en sitten valinnut sitä, vaikka silloin se oli tämän joukkueen parhaimmat aloitukset 77. Nopeus olisi ollut aivan brutaali, ikää 40, ja tämänkin herran paras NHL-kausi on sieltä sen 12 vuoden takaa. Vielä yksi 76 pakki olisi ollut, tämmönen kuin Oldrich Kotvan, josta varmastikaan kukaan ei ole aikaisemmin kuullut, olisi ollut sitten niin sanottu 7 pakki. Niistä aloittajista puheen ollen, nehän on tässä joukkueessa aivan brutaalit. Joudun pistää Hossan sentterisiä vaan kokonaisuusperiaatteiden vuoksi. 63 aloitukset, kakkosentteri Dano 68, kolmasessa Blisniak 75, ihan ok. Siikora 73. Hanzus olisi ollut sitten se 77 siis. Pakistossa Sekera ainoa rare-äijä. Marincin pistettiin Waversiin Torontosta. Maletsilla on NHL-kokemusta vuosien takaa. Mutta esimerkiksi tämä Kovacic, niin ei kyllä... Kovacic, Sloboda, Tibor, Siikora... Niin nämä jätkät ei kyllä ole mitenkään ihmeellisesti edustaneet maajoukkuetta kuitenkaan, mutta kokonaisuuksien puolesta siis pääsivät tähän joukkueeseen. Katsotaan vielä nämä YVAV, että mä oon nämä ilmeisesti laittanut, joku ihan hyvältä näyttää nähtävästi. Jotenka ei siinä sen enempää. Mennään pelaa se yksi HMV-peli. Ja sitten mä voin sanoa, että nämä maajoukkuet tulee tästä vaan huononemaan jatkossa, että... Tää on varmaan näitä viimeisiä edes jotenkin kaukaa haettuja voittomahdollisuuksia näillä joukkueilla kompissa, joten mennään ihmettelemään. Joukkueen arviot 85, 85, 85. No nyt on tasasta meininkiä. HC Motivaatio. Katsotaan miten löytyy selostusmotivaatiota kenties. Lentääkö mikään kesken pelitilanteen? Vai onko taas syvä hiljaisuus aina 5 sekuntia ennen kuin tulee maali tietyn klipin aikana? No niin, sit lähdetään Tatar voimilla. Ja 1-0. hieno vääräkäden one-timer, ei voi kyllä muut sanoa. Nää paidat on itse asiassa yllättävän hyvin. Ne näyttää edestä paljon huonommalta kuin mitä takaa jostain syystä. Lisnak siellä hyörii. Ja syöttää sinne ojien. Taas aukes paikkaa ihan kivasti. Nyt ei kyllä vastustajalle lähde ihan peli kulkemaan, jotenka sieltä on 2-0. Syöttäjä Tybor Zelarik. Kolmosketju iskee. Radivojevic on kyllä vähän pykälää hitaampi. On syöttö. Duchene pääsee. Kuis pitkälle pääsee, ei mihinkään. Iso äijä tää 7-1, kuka nyt ikinä onkaan. Huono pelaaminen tossa ja Kaborik. Etkö pääse irtokiekko? Ootko vähän hidas nykyään? En mä tiedä onko se ihan oikein, että Kaborik on laitettu niin hitaaksi tähän peliin. Tosi en oo kyllä nähnyt jätkän luisteluvoimaa vielä tässä enää muutamaan vuoteen. Niin... Oi, kattokaa, kellosta loppuu aika justiinsa. Kyllä nyt kävi tuuri. Ei oo paljon hyökkäys ole aikaa. Ei näillä hetkillä paljon kiekkoa pidetä. 87. Crosby. Crosby voittaa aloitus. Vähän niinku Crosbyn kokonenkin jätkä. Ja se syöttö. Ja sekin tuli tommonen ihmeellinen kiekon menetys. Ei niinku sinne yläkulmaa ei lähde millään, onko mulla liian vähän vauhtia, tää Kabori pääsee enää mihinkin. Olis vaan niinku koettaa vetää alas tälleen, mutta ei toimi, sitoo kuitenkin. Mitä tuossa tapahtui kenties, onko teillä jotain havaintoa aiheesta? Siinä oli niinku defensive skill sticki oli siinä just niin, ja sitten mun jätkät oli aivan pihalla. Näettekö, että mä koetin, siis te voitte katsoa tota vaikka kuinka monta kertaa tota pätkää uudestaan ja katsoa, että mä koetan vaihtaa pelaajaa, mutta minne se sitten vaihtoisi, niin ei mitään havaintoa. Kumpikin näistä maaleista on tuntunut semmoiselta, että mä oon ollut ihan avuton näissä tilanteissa. Ja ohjauksella yhtäkkiä olen häviöllä. Nopeasti kääntyy, en voi tehdä mitään.
Tää ainakaan keksi, mitä olisin voinut tehdä paremmin näissä tilanteissa. Kato, kun ei se Radivojevic ehdi tohon kiekkoon vaan. Joo, ei tää... Tää on niinku niin HMV tää joukkue, niin... Täällä ei niinku saa vaan aikaa mitään. Mut ei tää niinku tunnu mitenkään kovin huonolta silleen. Niinku, et pelaisi jollain peli huonoimmalla joukkueella. Sit se olisi vaan niinku semmoista farssia alusta loppuun. Tää on vaan niinku... Niin HMV tää, et ei mitään. Koita tehdä kikkoja, ei onnistu. Koita blokata syöttö, ei onnistu. Ei niinku siis, ei mihinkään. Koita vetää kämmenellä alas, mutta voittaa sitomalla. Johin 2-0 hävisin 3-2. Ja vastustaja ei ollut mitenkään ihmeellinen. Ja silti hävisin statsitkin reilusti. Yksi aloitusvoitto. Jos pitää ottaa yksi maajoukkue, mikä on... Se ei ole niin huono, että se olisi niinku, niin huono, että se olisi naurettava huono. Mutta se ei ole niin hyvä, että voisi sanoa, että se olisi hyvä. Yhtä kuin HMV. Eipä tarvitse tätä katsella sen pitempään. Ja niin kuin miettikää nyt niitä joukkueen statseekin. 85 kaikki. Mikä semmonen joukkue edes on? Mutta joo, eli tää oli tässä tältä erää. Niin mitään sanomatonta meininkiä, kun ei voi ymmärtää. Tylsä. Mennään kotiin. Loppas.